Stumblelle video ja joo. Mikä on pelipuoltana Laser Tracer. Okei. Koitetaan selvitä tästä. No niin, ja heti hävittiin sitten. No, se oli nyt tarkoituskin, mutta joo. Otetaan täältä näitä tehtäviä, mitä me saatiin tää Reach Aroundille. Saadaan lisää näitä. Ja saadaan kohta noita gemejä tai oliks nyt toukkaneita. Tänään on siis spinnivideo ja aloitetaan heti Special Beast Wheelillä. Ja sehän on meidän päivän ensimmäinen wheelikin. No niin, katsotaan mitä tulee. Tuleeko spessu emote? No sitä ei varsinkaan tule, mutta tulee spesiaali skini näitä ihmeen toukkaneita. Ja niitä käydään ottamasta. Oho. Täältä tämä spin 1 wheel ja nyt me saamme 20 gemiä. Ei ihan saa koska mä en ole ottanut noita aktiivisesti. Mutta sitten me aletaan pyörittelemään näitä wheelejä. Otetaan heti suoraan 10 beast wheelia. Katsotaan mitä saadaan. Okei. Sieltä. Mulla on jo toi Apescaped. Mä skippaan ne, johon me ollaan saatu jo. Me saadaan varmaan kaikki Apescapedia. Mä toivon, että ei ihan kaikki. Mä toivon, että on Legend tai Epic. Siis oot sä tosissas? Ei kaikki, no siihen! Mä oon pyörittänyt 4 wheelia ja no kaikki on mennyt sen sama. Nyt johonkin muu. Ei. Joo, nää kaikki wheelit on varmaan Apescapedi. Joo! Mitä? Nyt jotain muuta! Nyt tähän jotain rajaa! Oikeesti! Mitä? Niinku, mä saan varmaan kaikki Ja mulla on jo se. No jes, mytikkiin. Tää oli hyvä. Siis mä sain kaikki muuhun. No, sit me otetaan näitä Beast Buckwheelejä. Sitten, koska oli Beast Wheeli ja nyt on Beast Buckwheeli. Toivottavasti nämä kaikki ei tuu taas tähän. Okei, Legend. No joo. Mä ehkä saa jopa tuo Lege tällä videolla. Joku skini ehkä saa. Mytikkiin, Unpeeledin. Epikki. Joo, mä ehkä saahan toi. Ehkä. En tarvitse, kun se enää 1 wheeli, niin se on. No niin, ja nyt me saatiin se jo. Itse voit tulla koko ajan tähän. No nyt me vasta saatiin se. Mut se ei haittaa. Ei tähän. Onko se tässä sama juttu kuin tuossa Apescapedissa? Mä saatun niinku mytikkiinkin näitä. Mutta niinku jotain rajaa ees tähän. No spessuun. Tähän mitä meillä ollaan saamassa. Voidaan saa se joskus. Spessuun, jes. No, saatiin uusi skini. Se oli hyvä. Meilläkin vielä riittää. No mä saan 200 jotain 205, jota me saadaan. 3 kumpiakin vielä. Okei, tätä Beast Wheelia pyöritään 3 kertaa ja totta sekin 3 kertaa. No niin, tähän shardiin. Eikö tätä? Me saadaan se ehkä. Jos me nyt saadaan tähän siihen vielä yhden kerran. Yes! Me saatiin tää. Tää oli. Ei ole totta. Ei ole totta. Pyritään 2 tätä. Sä et oo tosissas. Oot sä tosissas?
Bro, oot sä tosissas? Nyt mä haluun tästä nää, please. Shardi ei, mytik, ei. Ape. Siis mulla on duplicate pankis näitä. Pyritään näitä vielä 3. Et mä saatais ton shardi. Mä haluun ton shardin. Se on aika hieno. No ehkä saahan varmaan kaikki nyt tän mytikki. Mä toivon, että ei yhtään apeen. Ei yhtään. Ei yhtään! Meillä on vielä yksi viili. Nyt se shardi. Yes! Shardi saatu. Yes. Tai toi beast juttu. Ja sit vielä pari näitä. Monta me saadaan? Saadaan 2. Toivotan mytikkiä. Legendaariseen. Ja mytikkiin. Ei.